Det började så att mitt modersmål är finska, men då när jag var 20-21 år gammal så träffade jag min blivande man, och han var finlandssvensk. Och hans mamma talade jättedålig finska. Och jag upplevde att okej, att det är kanske jag som måste göra någonting åt saken. Så tänkte jag att okej, det är min chans att jag tänker lära mig svenska och studera svenska. Och det tog några år och vi fortsatte, och på det sättet fick jag en relation med henne, och vi kunde kommunicera bättre. I Finland har jag märkt att jag känner mig hemma var som helst och med vem som helst. Och det är ganska roligt att jag har kunnat liksom dyka in i en liten grupp eller mindre grupp, alltså finlandssvenskar. Jag har finlandssvenska vänner, och ingen behöver numera byta språk för min skull, upplever jag. Och sen när jag har blivit liksom mera relaxed med det, så kan man till och med blanda språk. Och jag tycker att det är ganska roligt att man kan sitt land och olika grupper inom det här huvudkulturen. Så det är en jätteviktig grej för mig. Mä luulen, että mä oon muuttunut kaksikielisyyden myötä, ja mä uskon jopa, että mun aivot on muuttunut kaksikielisyyden myötä, koska mä oon joutunut tekemään kielen kanssa töitä sillä tavalla, että mä oon ihan varma, että mun aivot on myöskin niin kuin rakentanut uusia ratoja sitä kautta, mutta sitten kun mä oon myös oppinut uusien kielen kautta uusia kulttuureja, niin mä oon ihan varmasti avoimempi ja uskoisin, että oikeastaan myös empaattisempi ihminen, koska mä oon joutunut poistumaan siitä omasta ryhmästäni ja omasta ensimmäisestä viiteryhmästäni ja katsomaan muita ihmisiä ja ymmärtämään, että me ollaan kaikki täällä erilaisia. Ja toisaalta mä niin kun oon tietoinen siitä, että mä kuulun tällaiseen, niin kun, miten se nyt sanoisi, etuoikeutettuun porukkaan, koska ruotsi, ranska, nämä isot kielet on niillä on tämmöinen wow-efekti, että on hieno osata niitä, mutta sitten Suomessakin on tosi paljon näitä ei-etuoikeutettuja kielivähemmistöjä, jotka puhuu vaikka darin kieltä, ja niillä ei ole vielä sellaista wow-efektiä, mutta mun silmestä jokainen kieli, jokainen pienikin kieli on upea asia ja ei ole niin kuin pois muusta kielen oppimisesta. Se pelko tulee jotenkin siitä, että luulee, että se vastapuoli arvioi sinua kielten puhujana, mitä se vastapuoli ei tee, vaan esimerkiksi matkustellessa on huomannut, kuinka sellaisista kulttuurista tulevat ihmiset, jotka on ulospäin suuntautuneet, ne puhuu kaikkea, ne käyttää käsiä, ne nauraa, ja silloin mä oon muita katsellessa tajunnut, että eihän tässä tapahdu mitään kauheaa. Tuommoisella hetkellä mä oon tajunnut sen, että pitää vaan avata suu ja niin kuin unohtaa se epäonnistumisen pelko tai mikä tahansa. På finska är det meri. Och där är någonting, tror jag, globalt i det ordet också. Och på svenska blev det himmel. Det är bara hur det låter. Jag tycker det bara låter jättevackert.